Se oli se Eemelin raja. Eemeli kalastaa kanavan parilla. Ja nyt te pääsette mun kanssa kattoo, että millaista kalaa tuolta yhdessä juovalta tulemaan pyörälle. Mulla on kalahattu päässä, onkin repussa. Ja katsotaan sitten seuraavassa klipissä. No niin, ja nyt me ollaan Japen kanssa täällä kalassa. Matongen se on virvelillä. Ja niin mun virvelillä. Ja katsotaan sitten ensi klipissä. Niitä voi tulla varmaan kuvia niistä kaloista. Äsken tuli yksi särki. Me päästettiin se menemään. Niin, toinen myös karkuun. No niin, se olisi ensi. No niin, ja nyt saatiin uut ahven. Mitäs Matille? Terolle kuuluu. Mä en keksinyt sen nimen. Tero! Niin. Ja tuolla toi... Onks vielä tuolla? Ei sitä kun näe enää. Tuolla oli Pekka... Helvetti. Pekka Pouta, joo. Pekka oli siellä. Ja... Noniin. Seuraava klippi vai? Joo. Hauki! Katsokaa! Siinä on hauki! Tää kuolee. Syö. Eikö se päästä irti? No vittu! Eikä hauki! Eikä hauki! Noniin, tapas se. Jee! Ai, älä nyt puree! Satana nekeri. Meitsi hakee jotain puupalikkaa. Jos tää löytyy. Tuolla olis. Dai. Pusakutti. Tää vähän vammasta. Noniin. Tämän vuoden ensimmäinen hauki, perkele! Noniin, nähdään ensi klipissä. Ja näin se lepää rauhassa. Ja niin se kuoli. Otetaan lisää haukia vaan, jos täällä on. Seuraavassa klipissä, perkele. Moro!